Saakeli. Antti! Oh!
Antti on vapaattanut. Vähän semmoista löysää.
puhetta vaan. Hyvä sitten niin. Thank you.
Paljonko on pelattu? 25. Kaksi vasta? Tuntuu, että on ollut 40 minuuttia. Yli. Get out!
Kyllä mä uskon varmaan. Salista ihan hyvää rahaa. Kun ei tullut punaista, niin ei tullut. Ei siinä kyllä mitään muuta ruumia saanut eteen tälle, niin se meni korkealle. Meillä ihan varmasti tulee punaista. Mä ajattelin niin tai näin. Ei. Noel. Tuppi, että kas oikeelle. Va. No. Sino, nyt on. Ase. Kamera, kamera. Ole rakistu. Mitäs jäs? Mitäs? Raha. Ah, sorry, sorry. Masi! Vaihdetaan!
Sitten tota on tässä kaikkea. Joo. Hyvät henkilöt. No. Sitten sä remetsisä. Vantti! Hyvä muuri!
No, no, no.
Sinne kun lähti. Evo! Evo! Seuraava hyvin vastaa. Eikä nyt. No, yksi. No niin! Ne. Kattele vaan. Ja pelaas käteen.
murta väliin. Luetaan kohta näin, että tuota niin... Mutta Masin kanssa kärkiä, jälkäriä. Eikki ja Miikola ei ole niin, että tänne tuolla on. Tämä on vähän säkään uudelleen. Minulla on ollut äänessä näissä enemmän painoja. Näissä on jokin paljon. Näissä sitä palloista on ollut. Mutta jos Masi kuitenkin usein pystyy, niin mä pystyn lahoittamaan niitä pääpalloja. Mä en valmis.
Paljonko pelattu? Hyvä jätkät! Pikkusen selässä. Tuo tuomari on jostain mun roopaketista saanut. Mitä? Jeesus. Korttia! Korvaa sen! Hyvä oli! Hyvä jätkät! Hyvä varmistus! Kuka se sai? Joni ja Rappas tuossa edellä. Puhetta!
seuraava. Mä oon pysynyt laskuun sen mukaan. No niin, sulla on yksi punainen alla. Joo. Nyt tuli sillä tili täyteen. Mielestäni niin, että jos on punainen saanut sitten kolme. Oliko tämä nyt se kolmas? Mä oon pysynyt laskuun sen mukaan ja mulla on tuosta kirjaa tässä ylhäällä. Niin, no ei tietenkään. No se on sitten. Kolme kisaa puolella. Eikö olisi korttipaikka ollut? Paljon se Juha näyttää? 40 hyvin likin. Tässähän on vielä kovinkin aikaa. Tämä on niin.
Hyvä Antti! Asia. Karatin, Karatin. Ja Aliso!
Niin oli.